Nyt mä arvaan teille sen mun lupaavani blogiarvonnan voittajan. Ja mä päätin sen tehdä tällaisella vanhanaikaisella tavalla. Ja mä kuvaan tätä koko ajan. Eli täällä on kaikki 11 nimeä, kaikki näkee. Okay. Tässä rupeaa. Sekoitetaan. Eli voittajaksi selviytyi Petra. Onneksi olkoon. Näin, eli tässä on tää palkintoharja sitten. Tää on tämmösiä pinkkejä glittereitä kummallakin puolella.